Koska yksi viime aikojen yllättävimmistä ja epätodennäköisimmistä uudelleenlämmittelyistä, eli uusi Naked Gun-elokuva on saamassa ensi-iltansa aivan näillä näppäimillä, ennen tuota voisi olla hyvä hetki ottaa käsittelyyn vähän tarkemminkin tätä edeltänyt alkuperäinen elokuvasarja, jota pidetään laajalti yhtenä parhaimmista ja hauskimmista komedialeffasarjoista kautta aikain, ja mä puhun totta kai Naked Gun-trilogiasta, ja Suomessahan nämä elokuvat tunnetaan ikimuistoisella käännösnimellä Mies ja alaston ase. Naked Gun on lähtöisin legendaarisen Zucker-Abrahams-Zucker-kolmikon kynästä, ja ennen ensimmäistä elokuvaa kyseinen kolmikko oli tehnyt jo läpimurtonsa Airplane-klassikon myötä, ja sen vanavedessä oli syntynyt muitakin töitä, kuten rikollisen aliarvostettu Top Secret sekä lyhytaikaiseksi jäänyt TV-sarja Police Squad, jolla oli kuitenkin merkittävä rooli tämä elokuvasarja synny suhteen. Tuo sarja esitteli nimittäin isoille yleisöille Leslie Nielsenin esittämän komissaario Frank Drebinin sekä tämän pähkähullun maailman, jossa Drebin kollegoineen koettaa ratkoa erilaisia rikosmysteerejä, ja vaikka tämä tutun SAS-huumorin siivittämä sarja ei ottanutkaan aikoinaan juuri tulta alleen ja jäi vain 6 jakson mittaiseksi, se toimi joka tapauksessa ikään kuin demona ja loi Naked Gun blueprintin, jota myöhemmät elokuvat tulisi toteuttaa isommassa mittakaavassa, ja paitsi että niihin siirtyi myöhemmin jo osa sarjassa nähdyistä ja kuuluista vitseistä ihan semmosenaan, myös elokuvasarjan klassista tunnaria kuultiin jo aiemmin nimenomaan tässä sarjassa. Suomessa Police Squadia on esitetty aikoinaan televisiossa nimellä Hei me pamputetaan, ja se on julkaistu täällä myös DVD:llä, eli jos tää on mennyt syystä tai toisesta ohi, mä suosittelen sitä ehdottomasti etenkin elokuvasarjan ystäville. Valkokankaille Frank Drebin ilmestyi lopulta vuonna 1988 elokuvasarjan ensimmäisen osan myötä, joka oli saanut komealta kalskahtavan nimen The Naked Gun From the Files of Police Squad, eli tosiaan suomeksi Mies ja alastoase, ja seuraavan 6 vuoden aikana se sai 2 jatko-osaa, eli loogisesti nimetyt Mies ja alastoase 2,5 vuonna 1991, sekä tästä taas 3 vuotta myöhemmin ilmestynyt Mies ja alastoase 33 ja 1/3 viimeinen solvaus, koska mitenpä muutenkaan. Ja mistä näissä elokuvissa on sitten pohjimmiltaan kyse? No, jokaisen keulilla seikkailee tosiaan Frank Drebin Los Angelesissa vaikuttava kivikasvoinen jepari, joka ajautuu työssään ratkaisemaan jos jonkunmoisia rikosmysteerejä, joihin lukkeutuu näiden elokuvien puolella esimerkiksi kuningatar Elisabetin salamurhayritys, energiateollisuuden valtaa pitävien masinoima Katala juoni sekä mielipuolisen terroristin virittelemä terroristi-isku Oscar Gaalaan. Näiden tapausten parissa Drebin törmää luonnollisesti paitsi eksentrisiin ja viheliäisiin pahiksiin, mutta myös kaunottariin, joiden kanssa tämä ajautuu kerran jos toisenkin romanttisiin pyörteisiin, ja Frankin taustavoimina toimii tämä uskolliset kollegat, jotka syöksyy mukaan näihin seikkailuihin. Paperilla tuo kaikki saatais kuulostaa jopa ihan aidolta poliisi- tai agenttielokuvasarjalta, mutta Naked Gunin tapauksessa näin ei tietenkään oo, vaan se lähestyy näitä tarinoita vahvasti huumori edellä ja parodia mielessä, luoden täten täysin omanlaisensa hullunkurisen ja älyttömän maailman, jota SAS-kolmikko oli toki esitellyt jo aiemmissa töissään, mutta Naked Gunin kohdalla tuo tuotekehittely vietiin aika lailla huippuunsa, ja näin alkuun me voitais puhua nimenomaan tämän elokuvasarjan komediapuolesta ja siitä, millä eri tavoin se pyrkii saamaan, ja lähes poikkeuksetta saakin katsoja hekottelemaan tuosta. Sinänsä tämä ensimmäisen elokuvan tyyli ei ollut mikään uusi juttu, sillä kuten sanottua, SAS-kolmikko oli hyödyntänyt sitä jo aiemmissa töissään, mutta joka tapauksessa kyseessä on mikstuuri erityylistä huumoria, joka olisi voinut osaamattomissa käsissä mennä jo melkoiseksi sekamelskaksi, mutta joka toimii kuitenkin erityisesti ensimmäisen elokuvan kohdalla kutakuinkin täydellisellä tavalla. Kaiken A ja O on se, että näiden elokuvien hahmot elää tässä absurdissa ja mielipuolisessa maailmassa kuin ketkä tahansa tavalliset ihmiset, siitä huolimatta, että näiden ympärillä tapahtuu jatkuvasti ties mitä hullunkurisuuksia. Vaikka Naked Gunit on ajatuksen tasolla melkoisen crazyä menoa, itse elokuvissa nämä hahmot ei käyttäydy itsessään mitenkään kovin yliampuvasti tai räiskyvästi, kuten vaikkapa esimerkiksi Jim Carrey omissa komedioissaan vuosia myöhemmin, vaan Naked Gun huumori syntyy siitä hersyvästä kontrastista, mikä vakavien hahmojen ja hullun maailman yhteentörmäämisestä syntyy. Tehokeinoinaan nämä elokuvat käyttää lukuisia komedia eri tyylejä, joihin kuuluu muun muassa täysin yliampuva slapstick, eli lähes piirrossarjamainen toiminta ja kohellus, jota sovelletaan tuosta, täysin vakavalla naamalla laavutut verbaaliset vitsit ja sanaleikit, jotka kaikki bongatakseen saa olla todellakin korvat höröllä jatkuvasti, ja mä voin vaan kuvitella, minkälaista painajaista näiden elokuvien suomentaminen on ollut aikanaan. Visuaaliset vitsit, joita ripotellaan niin ikkään tuosta, paitsi kuva etualalla, mutta myös monesti taustalla, jonka takia katsoja saa olla myös tosi tarkkana, sekä totta kai lukusten, niin sanottujen oikeiden elokuvien ja popkulttuuri-ilmiöidenkin parodioiminen yliampuvalla tavalla.
Parhaimmillaan, eli tässä tapauksessa ensimmäisessä osassa, näiden eri tyylien yhteen naittaminen ja rytmitys toimii kutakuinkin täydellisellä tavalla, ja vaikka moni saattaakin ajatella, että komedian kirjoittaminen ja tekeminen olisi jotakin helpompaa, mitä esimerkiksi vakavasti otettavan draaman kohdalla, mä en usko tuohon alkuunkaan, sillä niin millin tarkkaa tekemistä, etenkin pari ensimmäistä elokuvaa on, ja erityylisiä vitsejä vyörytetään ruudulle semmoista tahtia, että voi vaan kuvitella, minkälaista niiden käsikirjoittaminen ja miettiminen on ollut, sillä niinkin yksinkertaisen asian kuin toimiva vitsin keksiminen ei ole mitään maailman helpointa hommaa, koita vaikka itse saman tien, jos et usko. Zazin tapauksessa tätä ongelmaa ei ole kuitenkaan ollut, vaan nämä elokuvat on käytännössä täynnä toinen toistaan klassisempia kohtauksia, jossa Frank ja kumppanit koheltaa menemään slapstick-tyylillä tuosta, laukoo käsittämättömän määrän kuolemattomia repliikkejä, joita voisi muistella jo pelkästään oma videonsa verran. Nice beaver. I love it! Drebin. Frank. You're both right. Cigarette? Yes, I know. Like a midget at a urinal, I was going to have to stay on my toes. Just think the next time I shoot someone, I could be arrested. Ja näiden lisäksi tarjolla on kymmeniä, ellei jopa satoja, visuaalisia nyökkäyksiä suuntaan just toiseenkin, josta valtaosa toimii edelleen kuin häkä, joskin on todettava, että koska näillä elokuvilla alkaa olla jo ikää, osa niiden tekemistä viittauksista menee eittämättä yli, etenkin nykykatsojien kohdalla, ja joka karna näitä kattoissani mä ihmettelin ainakin pari kertaa per elokuva, että okei, tää on varmasti kans yksi viittaus johonkin klassikkoon, jota mä en vaan tiedä kautta tajua, ja vastavuoroisesti kolmannen osan tekemät liiankin selvät tuikkaukset, esimerkiksi Beavis and Buttheadin sekä noihin aikoihin supersuositun Jurassic Parkin suuntaan, joita on siis elokuvassa useampikin, tuntuu vähän turhan laiskalta tekemiseltä ja ne tuntuu vähän huonolla tavalla vanhentuneilta jo 90-luvun puolella. On sanottava muutenkin, että vaikka kyseessä onkin isossa kuvassa aika laadukas trilogia, jo pelkästään huumorin taso alkaa laskea pikkuhiljaa elokuvien edetessä, ja droppi etenkin toisen ja kolmannen elokuvan välillä on etenkin tänä päivänä katsoessa melkoisen iso, vaikka nuorempana mä pidinkin näitä elokuvia keskenään samantasoisina, ja tämä johtuu varmasti myös siitä, että elokuvasarja edetessä Zaz-kolmikon yhteinen panos väheni osalta, ja siinä missä kaikki kolme oli mukana kirjoittamassa ensimmäistä elokuvaa, ja David Zucker ohjasi 2 ensimmäistä osaa, kolmannen elokuvan kohdalla käsikirjoitustiimissä oli mukana enää kyseinen mies, samalla kun ohjausvastuu oli annettu ulkopuoliselle Peter Segalille, jonka rytmi ja komedian taju ei ole vaan selvästikään samalla tasolla kuin aikoinaan niin lyömättömällä kolmikolla, vaikka elokuva toki tarjoakin lukuisia edelleen ääneen naurattavia hetkiä, ja tämän leffan näkeminen aikoinaan eka kertaa ja elokuvissa on pysynyt kaikki nämä vuodet yhtenä mun lämpimimmistä elokuvateatterin muistoista, sillä harvoin on tullut oltua mukana toisessa näytöksessä, jossa yleisöhekotus on käytännössä taukoamatonta ja kollektiivinen riemuntunne niin vahva, ja erikseen täytyy vielä kehästä näiden elokuvien klassisia alakutekstikohtauksia, jotka on kaikessa yksinkertaisuudessaan jopa nerokkaita, ja niitä harvoja alakutekstiosioita, joita sä haluat ihan oikeasti katsoa ja seurata, aivan kuten esimerkiksi James Bond-elokuvasarjan kohdalla. Mutta ne, jotka pistää tämän kaiken paperille kirjoitetun toimimaan ihan käytännössä, on totta kai näyttelijät, ja myös tässä tapauksessa on luotettu vahvasti kontrastin voimaan, eli vaikka kyseessä onkin lajityypiltään komedia trilogia-aikana nähtävistä näyttelijöistä, monikaan ei ollut tullut etukäteen tunnetuksi minnään tuon genren vakionimenä, vaan rooleihin pestattiin lähtökohtaisesti aika epätodennäköisiäkin näyttelijöitä, joista selkeä esimerkki on tietysti Frank Drebinin roolissa nähtävä Leslie Nielsen. Vaikka mies oli nähty jo aiemmin mainitussa Airplaneissa, Drebin oli tämä ensimmäinen selkeä pääosarooli komediakentällä, ja jo Police Squad-sarjasta lähtien oli ilmiselvää, että nyt oli isketty kultasuoneen ja lujaa. Periaatteessa Drebinin hahmossa ei ole itsessään mitään kovin hauskaa, ja tämä voisi puottaa periaatteessa tämmöisennään, okei, no ehkä parit hölmöilyt pois siivottuna, vaikka Dirty Harry-elokuvien maailmaan, mutta kun Drebinin kaltainen kivikasvonen, lakoninen ja kovaotteinen jepari tuuhan tähän Zaz-maailmaan, välitön yhteentörmäys on suorastaan hysteerinen, ja Nielsen on kuin ukkosen johdatin tälle kaikelle hulluttelulle. Vaikkei mies ollutkaan aiemmin urallaan mikään varsinainen komediatähti, Naked Gun teki hänestä välittömästi semmosen, ja Nielsenin roolisuoritus onkin elokuvasta toiseen käytännössä virheetön, sillä niin uskomaton hänen pokerinsa, mutta myös komediallinen ajoituksensa on, ja ironista kyllä, mitä vähemmän Nielsen koittaa olla hauskaa, sen hauskempi hän on. Vastavuoroisesti ne hetket, jolloin mies koittaa puolestaan korostaa komediapuolta, esimerkiksi irvistelemällä, sen vähemmän hauskaksi kohtaus muuttuu, eli kuten sanottua, Naked Gunin huumorin ja näiden hahmojen
teho piilee nimenomaan vakavan roolisuorituksen ja ympäröivän hullun maailman törmäämisessä, eikä siinä, että näyttelijät yrittäisi olla suoranaisesti hauskoja. Samaa reseptiä hyödynnetään muitakin näyttelijöiden kohdalla lähtien George Kennedystä, Fred Wardista, Ricardo Montalbanista, Robert Gouletsta sekä Kathleen Freemanista, ja sekaan mahtuu myös muutamia lähtökohtaisesti todella eksoottisia hakuja, kuten esimerkiksi O.J. Simpson, kyllä se O.J. Simpson, ja Anna Nicole Smith, jotka tunnettiin alun perin jostain ihan muusta kuin näyttelijätaidoistaan, mutta niin vaan hekin löytää paikkansa ja tyylisä tässä hullussa maailmassa. Nielsenin ohella elokuvasarjan näkyvin hahmo on niin ikään melko epätodennäköisen nimen, eli Priscilla Presley Jane, jonka kanssa Drebinillä synkkaa yhteen romanttisessa mielessä heti ensikohtaamisesta lähtien, ja näiden kahden romanttinen suhde onkin yksi elokuvasarjan harvoista punaisista langoista. Ja kyllä, tää suhde jaksaa kantaa itse asiassa yllättävän hyvin, vaikka ei semmoselle tuntuskaan olevan välttämättä ajatuksen tasolla hirveästi tilaa tämmöisissä elokuvissa, ja iso kiitos tästä kuuluu Nielsenin ja Presley hyvälle kemialle, joskin on myönnettävää, että niin ikään kolmannen osan kohdalla tähän kuvioon aletaan käyttämään jo vähän liikaakin aikaa, eikä esimerkiksi kaksikoselekkaukset ja vierailut parisuhdepsykiatrilla jaksa oikein innostaa ja tuntuu hidastavan kyseisen elokuvan kerrontaa vähän liiaksikin. Periaatteessa Naked Gunin hahmogalleriasta löytyy ne klassiset rikoselokuvien vakiohahmot, lähtien kovaotteisesta ja karismaattisesta sankarista, tämän hemasevan kaunista rakkauden kohteesta, uskollisista apureista, ilkeistä konnista sekä näiden tutuista apureista, jotka kaikki tekee sitä, mitä nuo tyypit yleensä tämmöisissä elokuvissa tekee, mutta koska kaikkien kohdalla ympäröivä maailma on pyöräytetty niin mielipuoliseksi, jokainen näistä tyypeistä muuttuu kuin automaattisesti hauskoiksi, vaikka he tekiskään lähtökohtaisesti mitään hauskaa. Myös audiovisuaalisilta puitteiltaan nämä elokuvat on, toki kaikki visuaaliset gagit pois lukien, kuin mitä tahansa muita klassisia rikoselokuvia, ja etenkin ensimmäinen osa on hetkittäin jopa vähän film noir-tyylistä herkuttelua, ja vaikka ruudulle tuodaankin tuosta jotakin räiskyvää ja vauhikasta, hetkittäin tunnelma on myös mukava savunen, hämyinen ja salaperäinenkin, ja tätä fiilistä korostaa myös elokuvasarjan musiikki, joka ei ole mitään vinksahtanutta vinguttelua, vaan monesti enemmän jazz- ja big band-tyylisempää maltillisempaa menoa. Ja klassinen Naked Gun tunnari on yksi niistä tunnusmusiikeista, jotka pistää sut väkisilläkin hyvälle tuulelle, kuulit sen sitten missä vaan. Eli jos kysymys kuuluu, että onko Naked Gun kaikkien aikojen hauskin komedia-elokuvasarja ja nimenomaan trilogia, niin mä sanoisin, että kyllä se on. Myöhemmistä kolmikoista mä rakastan esimerkiksi Clerksia ja vaikkapa Edgar Wrightin Cornetto-trilogiaa, mutta ne on kuitenkin loppuviimein vähän erityylisiä komedioita, jotka pitää sisällään niin paljon muutakin tavaraa, kun taas Naked Gunin kohdalla kyse on yksinomaan pelkästä hauskuuttamisesta ja siitä, että nämä elokuvat haluaa saada sut yksinkertaisesti nauramaan ja hyvälle tuulelle, ja siinä nämä onnistuu edelleen erinomaisella tavalla ja paremmin kuin mikään muu elokuvasarja. Niin kuin tästä mun jorinasta on käynyt jo varmasti ilmi, sarjan taso laskee mun mielestä pikkuhiljaa elokuvien edetessä, ja notkahus toisen osan jälkeen on selkeä, mutta se ei johdu niinkään siitä, että kolmas osa olisi suoranaisesti huono, vaan siitä, että kaksi ekkaa elokuvaa on yhä tänä päivänä käsittämättömän hauskoja tapauksia, jotka ei ole vanhentunut käytännössä ollenkaan, josta kertoo myös se, että kerta toisensa jälkeen uudet sukupolvet löytää nämä elokuvat ja nauraa niille ihan samaan tappaan, joka kertoo puolestaan sitten siitä, kuinka kirurgin tarkkaa ja suorastaan mestarillista Zaz-kolmikon sekä esimerkiksi Leslie Nielsenin tekeminen nuihin aikoihin oli. 90-luvun edetessä näidenkin työjälki alkoi lipsua pikkuhiljaa, ja vaikka mukaan mahtuikin muutamia onnistumisia, ei kukaan mainitusta kolmikosta tai Nielsenkään yltänyt myöhemmin urallaan enää Naked Gunin korkeuksiin, ja lopputuloksena olikin nippu elokuvia, jotka oli varmasti ihan mukiin meneviä hittejä, mutta tasonsa puolesta paikotellen jopa ala-arvosta menoa, ja tästäkin syystä mä oon tosi tyytyväinen siihen, että orastavista suunnitelmista huolimatta Naked Gun elokuvien teko jäi näihin 3 osaan, eikä sitä venytetty esimerkiksi poliisiopistojen tapaa siihen saakka, että pallo olisi pudonnut täysin käsistä ja yleisötkin olisi hylänneet elokuvasarjan käytännössä kokonaan. Koska Naked Gunista osattiin päästä irti juuri oikeaan aikaan, se on jäänyt elämään kohtalaisen tasalaatuisena elokuvasarjana, jonka jokaisella 3 osalla on omat faninsa ja joka on noussut jo aikoja sitten puhtaaseen klassikkoasemaan, jota näytetään esimerkiksi televisiossa edelleen jatkuvasti, ja mikä tärkeintä, jota jaksetaan edelleen kattua lukuisista ja lukuisista toistoista huolimatta, ja tää on yksi niistä elokuvasarjoista, jota sä voit nähdä ja kuulla lainailtava edelleen siellä täällä, esimerkiksi kuolemattomien one-linereiden muodossa, ja se on aina merkki siitä, että nyt on luotu jotakin spesiaalia ja semmoista, mikä on osunut harvinaisen hyvin ihmisten hermoon, ja tässä tapauksessa sinne kuuluisaan nauruhermoon.
Naked Gun kuuluu myös mun omiin suosikkitrilogioihin, siinä missä esimerkiksi Dollaritrilogia ja Paluu tulevaisuuteen kolmikko, ja vaikka sitä ei tulekaan tänä päivänä katsottua ennen tarkoituksella ihan niin usein, siitäkin syystä, että nämä elokuvat osaa jo käytännössä ulkoa, jos joku näistä kolmesta sattuu pyörimään esim. Telekkarissa, harvoinpa se kanava vaihtuu, ja on aina ilo huomata, että Frank Drebinin ja kumppaneiden kanssa on edelleen kaikista vuosikymmenistä ja toistosta huolimatta helekkari hauskaa, mikä olikin varmasti näiden elokuvan tekijöiden perimmäinen tarkoituskin. Hey, it's Enrico Palazzo! Siinäpä siis mun ajatuksia tästä elokuvasarjasta, ja koska mä oon 100% varmaa, että nämä on tuttuja elokuvia myös sulle, niin kerrohan mitä niistä itse tykkäät, ja vaikkapa sun ensikohtaamisesta Naked Gunien kanssa, tai miksei vaikkapa sun suosikkihetkistä näissä elokuvissa, sana on vapaa. Tuosta uudesta versiosta me puhutaan tosiaan ihan muutaman päivän päästä, eli kannattaa todellakin pistää tälle videolle peukkua ja kanavaa tilaukseen, jos et oo sitä vielä tehnyt, niin et missaa tuotakaan videota, ja sitä ootellessas sä voit liittyä vaikkapa kanavan jäseneksi ja nautiskella sen etuuksista, samalla kun edesautat kanavan jatkuvuutta. Lisätietoja löytyy tuosta liityn napista. Tähän loppuun lähtee kiitokset kanavan omille suomalaisen Enrico Palazzo Fan Clubin jäsenille, eli totta kai sponsoreille, jotka edesauttoi tämänkin video syntyä, ja he oli tällä kertaa Kaapo, Oisku, Eppu Kupila, Luppis, Veeti Sorsa, Hannu Lukkarinen, Vihtori Simberg, Erkka Gummerus, Janne Tulonen, Ree Ilona, Shappoot, Pasi Kurki, Taneli Ketola, Rakkorne sekä viimeisimpänä, mutta ei suinkaan vähäisimpänä, kanavan uusi tukipilari Oliver, horjuva kansallislauluyritys teistä jokaisen kunniaksi, ja ensi videolla sitten vähän lisää alastomia aseita, eli siihen saakka moi moi!